441. Näin on. Ja nyt mikä tahansa 3 pallon kuvio, jossa maksimiheittoluku on 5, on polku seuraavalla verkolla. Uusiutumisprosessien ja vuorovaikuttavien hiukkassysteemien teoria. Tässä kaavatapaukselle, jossa heittokorkeudella ei ole ylärajaa. Ja kasvattamalla heittokorkeutta rajatta saadaan uuden tyyppisiä raja-arvotuloksia. Mallia voidaan yleistää sallimaan usean pallon samanaikainen heittäminen. Pidän hilpeänä sitä, että antimateriaa jongleeraamalla voi saada uusia näkökulmia myös pörssikaupan käyntiin. Ja sitten näissä on tämä reikä. Tähän tapaan. Tämmöisiä tämän tyyppisiä kuvioita. 3 kerrosta nyt päällekkäin. Diabolo, tän nimi on kansanmurha. Kansaa lakoon. Sivulta. Sama solmu aukeaa toiseltakin sivulta. Voin kertoa, että ei aukea keskeltä, en viitti näyttää. Toivottavasti me nyt nähdään sen. Noin.